Terve, meikäläisen nimi on Juttu Kuloks ja tervetuloa uuden videon pariin, josta luetaan taas vitsejä. Joo. Liisa, miksi sinä aina vastaan minun kysymykseeni kysymyksellä Kalle Marmattin? Ja on totta, eikö minä tosiaan niin. Kalle ja Liisa leikkivät pois tuossa paljon kohan kelloon. Liisa kysyi, ei ainakaan vielä viittava, sillä silloin mun pitäisi olla kotona syömässä ja minä en ole vielä täällä. Kuinka sinä viihdyt koulussa? Kalle täti kysyi pojalta. No aika hyvin noin periaatteessa, mutta aika siihen kyllä suttaannut niin ruttosti. Kalle Laihilainen, sukulaismies, halusi oppia ratsastamaan, mutta saita, kun oli hän osti vain yhden kannuksen, kun kannustan hevosen toista puolta, niin kyllä toinenkin varmasti seuraa perästä mies pohdis, eli isä Mikku Kalle kiljui ruuhka bussissa, mulla on kamala pissaa, älä poika yritä kusettaa mua, isä vastasi rauhallisesti. Kalle oli käymässä Helsingin tähtitornista. Hän seurasi kuinka vaan professori tarttui kaukoputkeen ja tähtäsi sillä taivalle. Samalla hetkellä tapahtui tähdenlento ukkoomana ja valkopartainen ja Kalle kuiskasi Liisalle muuttaa mutta aikamoinen se on vielä tähtäämään. Presidentti Koivisto vieraili vaan Hainkoissa ja tapasi siellä Kalle Vaarin, joka oli nuoruudessa seilannut kaikki maailman meret. No, tuumasi presidentti jännittävintä, mitä te olette pitkän elämänne aikana kokenut aivan. Ovat varmaan eteläiset valtameret, eikä ole Kalle Vaari väitti vastaan. Kaikkein jännittävintä, mitä olen elämäni varrella nähnyt, ovat nämä laitoksen sapuskat. Kuuluisa nuori laulajatar annoi pikkukonsertti samassa sairaalassa, missä Kalle oli hoidettavana. Mitä piti esityksestä ylihoitajatar kysyi Kalleta ja epäin. Ai mistä esityksestä? Kalle hämmästeli. Minä luulin, että siellä leikattiin joku ilman puututusainetta. Tämä on Ranskan historialaisimpia sänkyjä, opas selitti suomalainen. Opas selitti suomalaisseurueelle. Siinä on nukkunen Ludwig XVI ja kuuluisa naisia, kuten esimerkiksi Madame de Pompadour ja Maria Antoinette, on mahtanut olla tosi ahdasta, Kalle tuumaili.
Enivitä ei koska sinä oikein menet remonttiin. Mitä tarvitat, Kalle, kulta? No kun isä sanoi aina, että sulla on ruumit löysällä. Äiti ojensi pikkukalle, joka oli lähteessä pikkuliisa synttäreille. Äläkä sitten unaha pois lähtiessäsi pyytä lisääitiltä anteeksi käytöstäsi. Pikkukalle istui ikkunan vieressä ja katseli lumisatetta. Äiti, tuleeko tämä ohjelma huomenna samaan aikaan? Kalle, oletko sä pudonnut sinne kuoppaville, uhuta ystävälle? En Kalle tuhatti, vaatteita putistelen. Mä astuin vaan seisomaan tässä ja ne rakensivat mun ympärille monton. Kalle kansanetus ja Jeno oli joutunut liikenteen onnettomuuteen. Hän sai etusuunta sähkeen äänin 123-67. Toivotamme teille pikaista paranemista. Pikkukalle pääsi tapaamaan kuuluisa kuvan miehistä, ja joka oli juuri saanut valmiiksi upea leijona. Onko tuollaisen tekemisen vaikea? Kalle kysyi pään kenossa. Ei laika kuvan veistä ja sanoi. Otetaan vain iso marmorin pala ja veistetään pois kaikki se, mikä ei muistuta leijonaa. Montako veljää sinulla on, Kalle? 4. Älä aina valehtele, tapasin eilen sinun sisaresi, joka kertoi, että hänellä on 5 veljää. Kalle ja Ville palasivat pyhäkoulusta. Opettaja oli puhunut paholaisesta, mikä voi ja askaru, jonkaan paholaisista oikeasti olemassa, Ville kysyi Kalleelta. Katinkontin, Kalle vastasi. Samalla lailla ne juksaa nytkin niin, kuin ne juksasivat haikaralla ja joulupukillakin. Mä lyön vetoa, että paholainen on meidän faija. Pikkukalle ryysti räkää sisänsä pussissa, minkä ehti ja kerkesi. Se alkoi häiritä muuta herrasmiestä. Moita, eikö sinulla ole nenäliina? On mulla, mutta voit olla tasan varma, etten mä laina sulle. 46. Joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, joten se on helppo, moi. Moikka vaan kaikilleen! Se on meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuteen videon pariin! Joo. Tällä kertaa jatketaan taas sivulla 42 ja kämpis jostain syystä. Joo. Kämpis halusi jostain syystä laittaa sivuja valmiiksi, mutta joo. Elvitäti, koska sinä oikein menet remonttiin. Mitä tarvitat, Kalle, kulta kaukusi? Mun mielestä
mun mielestä, no ei mitään, ei koska sinä oikein menee remonttiin, mitä tarkoitan kalkoota, no uut isä sanoi aina, että sulla on ruuvit löysällä. Äiti on jäsen pikkukalja, joka oli lähtössä pikku Liisa synttäreille. Äläkä sitten voi olla pois lähteä ja sen pyytää Liisa äitiltä anteeksi käytöstä. Siinä pikkukalja istui ikkunan vieressä ja katseli lumisat, että äiti tuleeko tämä ohjelma huomenna samaan aikaan. Kalle, oletko sä putannut sinne kuoppaan? Joo, mä mun. Kalle, oletko sä putannut sinne kuoppaan, mille huutahti ystävälle? En, Kalle nuhahti vaatteita putistelen. Mä satuin vaan seisomaan tässä ja ne rakensivat mun ympärille monta. Kallen kansan edustaja oli joutunut liikenneonnettomuuteen. Hän sai eduskunnan sähkeen ääni 123-67. Toivotamme heille ikästä paremmin sijaan. Joo, mä luin sen jo. Mutta ei. Mä olin, että pikkukalle pääsi tapaamaan kuuluisan kuvan veistäjä, joka oli saanut valmiiksi upea leijona. Onko tuollaisen tekemisen vaikea, Kalle kysyi pääkeinossa. Ei lainkaan kuva miestä, ja sanoi. Otetaan vain iso marmaroin pala ja veistetään pois kaikki se, mikä ei muistuta leijona. Montako veljeitä sinulla on, Kalle? 4. Älä aina valehtele takaisin sun sisäresi, joka kertoi, että hänellä on 5 veljeä. Kalle ja Ville palasivat pyhäkoulusta. Opettaja oli puhunut paholaisesta. Mikä poikea on askanut, niin onkohan paholaista oikeasti olemassa? Ville kysyi Kallelta ja katinkonkin. Kalle vastasi samalla lailla ne juksat nytkin. Niin kuin ne juksaisivat haikaralla ja joukkupillakin, mä lyön vetoa, että paholainen on meidän faijaa. Tääkin mä olen lukenut. Pikkukalle ryysti räkä sisänsä pussissa, minkä tehti ja kerkesi. Se on häiritä muuta herrasmiestä. Poika, ei sinulla ole nedäliina. On mun, mutta voit olla tasan varma, etten mä laita sulle. Mä olen jäänyt sitten 6-7-4-2. Tyhmä minä. No, ei aina voi muistaa. Äiti lähetti pikkukalle ruokakauppaan. Äiti kysyi, että saataisinko me luotolla 2 litraa maitoa, tusina munia ja 2 ruisleipää. Miksei sinun äitisi tullut itse? No, kun se on samalla asialla toisessa kaupassa. Pikkukalle pääsi käymään mummolassa. Maaseudulla eräänä päivänä hän löysi maantien sormikkaan. Kato mummo, mansikkirinsikat. Kalle oli koko suvun kanssa matkalla Italiassa, kun porukka pysähtyi. Toivomus lähtee eteen. Kalle ilkeä täti liukastui yhtäkkiä ja putosi ja lähtee se. Juhuu! Se toimii, Kalle hihkaisi. Kalle, mennäkö katsomaan Figaron häitä? Ei taiteta viitsiä. Lähetetään sähkö. Kalle katselee telkkarista raveja. Kalle, se ei taita olla lasten ohjelma. Äiti huutaa keittiöstä. Onpas! Juuri nyt on 3-vuotinen. 3-vuotiaiden lähtee. Pikkukalle halusi äitiltä loppuullisen varmistuksen siitä, kuinka hän oli tullut maailmaan.
Oli minun vatsastani ja kasvot siellä äitin kertoi. Saiko minä ruokakin sinne? Totta kai, älä ihmeessä mahtoi. Olla aikamoinen homma ennen kuin sait lautasen sisälle. Kalle meni hampurilla joskinille. Hyvää iltaa, kaksi nakkia, toinen sävyllä. Ja toinen ilman ja kumpi tulee ilman. Voi sinua, Kalle, äiti torui. Poikansa menit särkemään 150 vuotta vanhan kristallikulhon. No sehän oli vaan hyvä, Kalle tuumasi. Mitä se olisikaan maksanut, jos se olisi ollut uusi? Kalle ajoi kohelsi mopollaan päin puhelinpylvästä ja meni tajunsa. Hän heräsi päinpyörällä ja käsi täynnä puhelinlankoja. Varovasti hän tunnusteli kouransa ja huokasi tyytyväisenä. Jumalan kiitos! Se on harppo! Kalle seisoi kerrostalon rappukäytävässä ja odotti, että jokin ovi avautuisi. Kun ensimmäinen ovi avattiin, Kalle meni ovelle ja työnsi ovelle tulleen naisen kouran lapun. Siinä lukin, olen mykkä, olkaa niin kiltiä ja ostakaa minulta taulun. Nainen tunsi sääliä ja ostin Kallelta taulun, kun hän oli sanoin kirkkaalla äänellä. Kiitos! Herranen aika, nainen kirkkaisi. Sinä osaatkin puhua! Joo, mutta se onkin ainoa, mitä osaa sanoa. Kalle vastasi ja häittyi paikalta. Kalle sai vanhalta tätiltä joululahjaksi 2 solmiota lähtiessään kyläilemään tätin luo. Hän päätti olla kerrankin viksu ja laittoi toisen saamistaan kravateistan kaulansa ja siitä toisesta ei et sitten näemme tykännyt näin todesin Kallelle myrkyllisesti. Liisa on sitten kätevä käsistään, Kalle kehui Villelle. Vai on? Juu, jos se ei löydä paitan nappia, sen euron napin läven umpeen. Kallen isä ei ollut ollenkaan tyytyväinen palkkansa ja niin vähän mainitsikin asiasta esimiehelle. Näillä liksoilla ei pitkälle potkita. Hän nokasi pomolle suoraan päin kasvoja. Ei vai, ei sua tänne potkimaan ole palkattukaan, vaan ojaa kaivamaan. Tää ei ole mikä ajaks, esimies vastasi tyynesti. Kalle oli ollut ensimmäisellä ratsastustunnillaan. Äidin kyseli kotona, kuinka kaikki oli sujunut, oliko kiva, Kalle? Ei ollut, Kalle murahti. Hän olisi ikimaailmassa uskonut, että eläin, joka on täynnä heiniä, voi olla niin kova. Kuinka usein bussi pysähtyy tällä pysähkillä? Vanha täti kysyi pitku Kallelta linjauksessa vai kerran. Sitten sen jatkaa matkaa. Et varmaan usko, mutta olin ennen hyvin itse rakas Kalle tunnusti Villelle. Kerran sitten meni psykiatrian puheelle ja hän paransi minut. Nykyään olet paikkaan kunnamme miellyttävämpiä miehiä. 54 lukuun jäätin.
Että joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moikka moi. Advanced Warfare! Voima muuttaa!